Hei, täällä olisi Vannis Petchops. Ja tänään me tehdään taas videota. Ja tänään tehdään tämmönen 3D-kuutiotalo homma, hässäkkä, ihan sama. Ja niin, ei tässä varmaan muuta. Ja siis kaikki luulee, että tää on ihan hirveän hankala tehdä. Mut siis tää on maailman yksinkertaisin askartelu. Ja joo, mut tähän sä tarvit sakset. Ja valkoista paperia, joka tyttöinen. Ja sitten koristeluksi kyniä, jos sä haluat laittaa siihen jotain koristeita. Mut joo, nyt aloitetaan. Mut siis aloitetaan sillä, että otetaan tämä valkoinen hieno paperi. Ja sitten taitetaan se kahtia. Näin. Nyt se on sun mielestä tarpeeksi kahtia, niin sit voidaan siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Ainakin mä tykkään tehdä niin, että otan nämä sakset ja puolitan tän, että tää ei oo niin iso. Mutta tän voi niinku pitää kokonaisenakin. Mutta mä tykkään leikata siitä vähän tämmöisen pienemmän. Ja sit mä vielä leikkaan tästä vähän, ettei tää oo oikeesti niin pitkä. Ja näin. Sitten kun sulla on tää tässä, niin sä voit sitten vähän katsoa, että onko se hyvän kokoinen sun mielestä. Sitten kun se on sun mielestä oikein kokoinen ja hyvän kokoinen sulle, niin sitten sä otat tästä, missä tää kulma tässä on, niin laitat sen kiinni, otat sakset ja leikkaat 2 tällaista pientä piirua tähän. Näin. Ja ne pitää olla tosi samanpituiset. Et sun pitää vähän katsoa, että jos ne ei ole samanpituiset, niin sit sä leikkaat niitä vähän lisää, että ne on samanpituiset. Sitten sä käännät paperin. Näin. Ja sit kun tässä näkyy tää taitos, tässä kohtaa missä me ollaan leikattu, eli tässä, niin sit sä taitat sen tänne ulkopuolelle. Näin. Ja nyt se on täällä ulkopuolella. Niin sitten että me saatais tää, että tää pysyisi tässä, niin tää, näettekö tää alapää, tai alaosa taittuu tänne, ja sitten tää yläosa tulee, ja sitten tää taittuu näin, että tänne pitäisi jäädä tämmönen kulma. Eli tässä olisi tämmönen 4. Ja sitten sen sais auki näin. Ja tähän voi tehdä vain yhden kuution, jos haluaa, mutta nyt me vähän monimutkaistetaan tätä työtä, ettei tää on vaan tämmönen pelkkä kuutio. Eli siis kun me aletaan hankaloittamaan, niin otetaan tämä ja tämä, eli tämä seinäosio ja sitten tää yläosa. Ja otat täältä alta kiinni ja painat ne yhteen. Ei mitään muuta kuin vaan nämä. Sitten mennään tänne takapuolelle, voi ottaa täältä kiinni. Ja sitten otetaan taas sakset ja leikataan pienet viilut tänne. Näin. Ja sitten me pitää katsoa, että onhan ne mahdollisimman samanpituiset. Ja nyt mä huomaan, että ne on. Niin sitten käännetään taas paperin oikein päin. Ja sitten huomaatte, että tässä on nämä viilot. Ja teette saman jutun, eli laitatte tuosta taitoksesta tämän. Ja sitten, jos te haluatte saada siitä sellaisen hyvän, niin laittakaa tää näin. Ja sitten tää näin, että tänne ilmestyy tänne. Tämmönen pieni, mutta täällä takana pitää olla kuitenkin vielä paperi. Mutta tänne toiselle puolelle ilmestyy tämmönen pieni tommonen aukko. Ja sitten sulla on tämmönen hieno kaksoiskuutio. Mutta nyt, jos sä vielä haluat tästä hienomman, niin näitähän olisi voinut pidentää, niin tänne olisi saanut vielä semmoisen vähän isomman kuution. Mutta mä teen nyt vielä vähän pienemmän, eli sama homma taas. Otetaan tämä. Ja tämä tästä, niin otetaan ne, näin, ja leikataan täältä tämmöiset pienet viilot, näin. Huomaatte taas pitää katsoa, että onhan ne saman kokoiset. Ja sitten tässä kun on tämä pieni viilto, ja sitten tässä on tää, mistä taitetaan, niin siitä se taitetaan sitten eteenpäin. Sitten tässä pitää taas tehdä näin, kun nämä on näin, taitetaan,
Niin sitten tääkin taitetaan näin. Näin. Ja sitten tuolla on tommonen pieni neliö vielä. Eli tämmöltä sen pitäisi näyttää kolmiulotteisena. Tällainen. Ja tää on tosi helppo ja yksinkertainen. Tästä voi tehdä kortin, tuohon voi kirjoittaa vaikka hyvää syntymäpäivää, toivoo, kuka se itse ootkaan, ja sitten tän saa tosi helposti auki. Tähän voisi laittaa jonkun langan ja reijät, että tän saisi sillä auki, mutta tää on ihan kätevä. Ja sitten tän voi värittää ihan mielensä mukaan niin kuin miten haluaa nämä kuutiot, ja tähän voi kirjoittaa jotain tai sitten laittaa vaan pöydälle koristukset. Tää on tosi helppo ja yksinkertainen, että juu. No niin, nyt mä siis väritin tän ja kirjoitin tähän unelmat, eli niinku dreams, ja leikkasin näistä vielä tällaiset hienot, tämmöiset, mitkä nää on, tällaiset niinku jännät jutut. Mut siis tällainen on lopputulos, kun mä väritin tän, ja tää on mun mielestä tosi hieno ja kaunis ihan koristeeksi tai sitten vaan kortiksi. Joo. Mä toivon, että te tykkäsitte tästä videosta, ja nähdään ensi videossa, joka tulee kai pian. Moi moi! Woohoo!